Sä pidät workshoppeja, missä eheytät ihmisten sisäisiä lapsia. Mitä siellä oikein tehdään? Joo, no siellä siis otetaan yhteys tähän sisäiseen lapseen, huomioidaan sitä ja useimmiten se tapahtuu ensimmäistä kertaa näiden ihmisten elämässä, että se hetki on hirveän voimakas, ihmiset usein itkee. Ja tavallaan niin kuin sen huomioinnin kautta aletaan tuntea myötätuntoa sitä kohtaan ja sitä rakkautta, mitä se oikeasti ansaitsee. Että silloin kun sitä sisäistä lasta ei ole huomioinut normaalissa elämässä, niin se on ajanut ihmiset tavallaan sitten janoamaan sitä rakkautta toisilta ihmisiltä. Mutta että periaatteessa ainoakin, että tämä sisäinen lapsi nyt oikeastaan tarvii rakkautta, on se niin kuin aikuinen sinä. Ja sitten siinä niin kuin käydään eri tilanteissa niin kuin pitkin elämää, missä sitä sisäistä lasta on huomioitu ja miltä siitä on tuntunut näinä hetkinä ja milloin sitä ei ole huomioitu ja mitä se on aiheuttanut sitten taas. Ja tuodaan tietoisuuteen tiettyjä asioita, niin ne poistuu haittaamasta sieltä alitajunnasta, että semmoisia haitallisiakin niin kuin käytösmalleja ja ajatusmalleja ja suhdetta itseen alkaa sitten niin kuin vapautumaan sitä kautta. Mikä on sisäinen lapsi? Sisäinen lapsi on siis se termi sille sisäiselle niin kuin ydinolemukselle, mikä ihmisellä on. Et faktahan on se, että 7 vuodessa kehosta uusiutuu joka ikinen solu. Eli joka 7. vuosi meillä on eri keho, mutta silti meillä on kaikki muistot sieltä 7 ja ylikin vuoden takaa. Ne aktivoituu heti, kun me mennään johonkin paikkaan, missä on tapahtunut jotain. Se on se sisäinen lapsi, joka muistaa ja reagoi sieltä. Kun me joudutaan johonkin tilanteeseen, missä meitä kohdellaan tietyllä tavalla, niin sieltä tulee heti muistoja ja niin kuin keho reagoi, vaikka se on eri keho, samanlaisiin tapahtumiin, mitä elämän varrella on tapahtunut useamminkin. Ja se on se viattomuus ja se leikkisä olemus meissä. Joka mitä enemmän sitä sitten päästään pinnalle, niistä niin kuin tavallaan luovempaa ja intuitiivisempaa ja niin kuin tasapainoisempaa se elämä on. Mitä sä aiot kysyä häneltä seuraavaksi? Mä otan yhden palautteen tähän. E-tuli kirjoittaa, että... Anna, miksi on tärkeää, että sisäinen lapsi voi hyvin? No koska se on se ydinolemus, jos ei se voi hyvin, niin eihän se ihminenkään voi hyvin. Just jos se jää ilman huomiota, niin se kokee pelkoja eri tilanteissa. Jos ei se koe hyväksyntää, niin se pyrkii ylimiellyttämään muita, jotta se voisi saada hyväksyntää niiltä muilta ihmisiltä, niin kuin sen ihmisen itsensä ulkopuolelta. Jos ei se saa rakkautta siltä niin kuin ihmiseltä itseltään tai hyväksyntää, niin se jää usein parisuhteisiin, jotka saattaa olla hyvinkin väkivaltaisia, koska se kokee, että ei se ansaitse sellaista terveellistä rakkautta. Ja se oireilee eri tavoin. Se voi pahoin ja ihminen voi masentua ja muuta. Mutta onko se automaatiota, että me kadotetaan jossain vaiheessa elämää sisäinen lapsi, vai että onko se niin, että jotkut vaan on luonteeltaan sellaisia, että se pysyy koko ajan siellä pinnalla? Niin, no kyllähän se katoaa melkein kaikilla. Et jotkut tietysti on enemmän kosketuksissa itseensä. Et naisten esimerkiksi on hirveän paljon helpompi kuunnella itseänsä kuin miesten, koska miesten huomio on niin paljon enemmän niin kuin itsensä ulkopuolella. Et naiset pohtii ja analysoi itseänsä ja tuntemuksiaan ja muuta tämmöistä enemmän. Mutta sitten tietysti on tilanteita, niin kuin esimerkiksi parisuhde, missä niin kuin tavallaan se nainen ajautuu joskus elämään sen kumppaninsa kautta, että tavallaan sen kaikki huomio on siinä kumppanissa ja se rakkauden jano niin kuin kohdistuu tavallaan siihen kumppaniin, koska se ei ymmärrä, että sen pitäisi itse rakastaa itseänsä ja itse pitää itsestään huolta. Melkein kaikki sen menettää, koska ulkomaailma sitten niin kuin, tuottaa tiettyjä paineita suoriutua ja olla asiallinen ja aikuinen ja muuta tällaista. Et yksi sellainen mahtava tilaisuus, mitä ihmisille annetaan aikuisena, päästä kosketuksiin sen sisäisen lapsensa kautta on tulla vanhemmaksi. Ja tavallaan se oma lapsi herättää sit sitä omaa ydintä sieltä, koska se on niin viaton ja se on niin leikkisä ja tavallaan se peilaa sitä sisäistä lasta siinä ihmisessäkin. Mutta jotenkin kertoa tähän, mulla on tällä hetkellä 5-vuotias poika, joka alkoi joskus vuosi sitten selittää mulle, että niin, että silloin kun sä olit pieni, niin oli 2 pikkuannaa. Mä kysyn siltä, tai miten niin. No kun sun sisällä on se pikkuanna, minkä mä näen koko ajan. Ja silloin kun säkin olit pieni, niin teitä oli 2.
niin kuin lapsi, joka on niin viaton ja kauhean auki niin kuin sisäiselle viisaudelleen, niin jopa näkee sen pienen lapsen, joka on piilossa siellä aikuisen sisällä.